Moikka taas, jälleen kerran. Minun nimi on edelleen Inna ja mä kerron teille nyt viime vuoden enkunkielisistä nuorten kirjoista. Näitähän on taas tuttuun tapaan niin tolkuton määrä olemassa, että enhän minä kaikkia tässä voi esitellä enkä lukkea. Tämä on tämmöinen pintaraapasu vaan. Ja tuttuun tapaan en esittele jatko-osia, enkä semmoisia, mistä tiedän jo, että on tulossa suomennos. Ja aloitellaan tuosta fantasiakirjoista. Fantasia julkaistaan kanssa aivan tolkottomat määrät muihin genreihin verrattuna. Toinen, mitä tulee lähes yhtä paljon, on tuommoista niin kuin contemporary romance, mutta ei sekään pärjää näille fantasian julkaisumäärille. Mä huomasin, että kun mä tutkin näitä kirjoja, että aasialaisvaikutteet pitää edelleen pintansa, ja sitten tämmöisellä termillä gothic oli kuvattu monta fantasiakirjaa tänä vuonna. Romantiikkapainotteista löytyy paljon, ja sitten uutena teemana on tämmöinen historiallinen meininki sekä siellä nuorten kirjojen puolella että täällä fantasiakirjassa. Mutta mennään Aasiaan ensin. Ekana esittelyssä Suulyn Tänin duologian aloitusosa Daughter of the Moon Goddess. Tämä on yksi tämmöinen monista Aasian maiden historiaan ja mytologiaan liittyvistä fantsuista. Tämä perustuu kiinalaisen Chang Yi Kuun jumalattaren tarinaan, eli ollaan tämmöisten vanhojen kunnon retellingien maailmassa. Tämä on eeppinen ja tapahtumarikas tarina, jossa Kuun jumalattaren tytältä Xing Yiniä, anteeksi, en osaa lausua kiinalaisia nimiä, on piiloteltu julmalta keisarilta koko sen elämän ajan. Ja hänen olemassaolo kuitenkin paljastuu, ja Xing Yinin on äitinsä pelastaakseen paettava sieltä taivasten valtakuntaan, sieltä kuusta, jossa se tarttuu tilaisuuteen päästä opettelee magian ja taistelun saloja, tavoitteenaan päästä takaisin kuuhun ja pelastaa sen äiti. Ja kukapa muu päätyy hänen opettajaksi kuin itse keisarin poika, jonka kanssa sitten alkaa intohimot leimahdella. No, mitä sitä sitten seuraa? Voitte lukea tämän tästä kirjasta itse. En ole lukenut tätä itse, en ole lukenut suurinta osaa näistä kirjoista itse, koska aika ei vaan yksinkertaisesti riitä lukea 40 nuorten kirjaa englanniksi työajalla. Sitten toinen Aasia-vaikutteinen fantsu An Liangin If You Could See the Sun. Tämä ei sijoitu mihinkään eeppiseen historiaan, vaan ihan nykyajan Pekingiin, jossa semmoinen kiinalais-amerikkalainen Alice opiskelee sisäoppilaitoksessa ja tuntee itsensä näkymättömäksi näiden rikkaiden ja vaikutusvaltaisten nuorten keskellä, kunnes yhtenä päivänä se huomaa, että hän onkin ihan oikeasti näkymätön. Ja pian se pystyy kontrolloimaan tätä se erikoista kykyä, ja kun Alicen vanhemmat ilmoittaa, että ne ei pysty enää maksaa sen Alicen lukukausimaksuja, niin se keksii käyttää tätä näkymättömyyttään hyväkseen. Tälleen rahallisesti alkaa myydä luokkatovereidensa salaisuuksia eteenpäin, ja siitähän sitten seuraa kaikenlaista draamaa. Eli enemmän tämmöistä maagista realismia kuin mitään eeppistä high fantasyä. Sitten pari kootti tunnelmointikirjaa. Ekana joillekin ehkä teistä jo tutun V.E. Schwabin Gallant kertoo 16-vuotiaasta Oliviasta, jolta puuttuu sekä vanhemmat että ääni. Se on kasvanut sisäoppilaitoksessa ja sillä ei ole sen salaperäisesti kadonneesta äidistä muuta jäljellä kuin äitin päiväkirja, jonka merkinnät alkaa mennä loppuun kohti varsin hämäriksi. Sitten Olivia saa kirjeen sen sedältä, joka kutsuu Olivian kotiin. Kartano on nimeltä Gallant, ja perille päästyön Olivialle selviää, että no, se kirja oli vuosia vanha ja sitä on jo kuollut, mutta se aikoo vihamielisen serkkunsa vastustelusta huolimatta selvittää perheensä salaisuudet. Ja nämä salaisuudet johtaa kartanon muurin toisella puolella olevaan synkkään metsään, jonne Olivia on ehdottomasti kielletty menemästä, mutta metsästä kutsuu joku mystinen voima ja Olivian ei auta muu kuin vastata. Tämä on kaikesta päätellen taattua Schwab-laatua ja tämä on vihdoinkin yksittäinen fantasiakirja, ei aloita sarjaa, jes, näitä on tosi harvassa. Sitten toinen kartanomysteeri, Adeline Gracein Belladonna, 16-vuotias Signa, kauhean nimi Signa, on jäänyt lapsena orvoksi ja sen jälkeen sen huoltajat on yksi toisessa jälkeen kohdannut ennen aikaisen lopun. Ainoat jäljellä olevat sukulaiset on sellaiset eksentriset Hawthornit, jotka asuu Thorn Grovein synkässä kartanossa, jonne sitten Signa on päätynyt mennä myös asumaan. Perheellä on monenlaisia ongelmia. Isä suree sen kuollutta vaimoa crazy-bailaamalla, samalla kun perheen poika yrittää pitää kulissit jotenkin kasassa ja tytär kärsii mystisestä sairaudesta. Mutta sitten tämän kuolleen äidin rauhaton aave ilmaantuu kertoa, että hänet myrkytettiin ja sen Signan täytyy alkaa tutkia asiaa tietenkin oman henkensä uhalla. Onneksi apuriksi tähän tutkimukseen löytyy synkistelevä, mutta komea tallipoika ja tietenkin myös kuolema isolla koolla. Eli kummitusvibo ja tunnelmallisia kartanohommia tässä aloittaa sarjan. Sitten tämmöistä historiallista meininkiä muutaman kirjan verran. Emily J. Taylorin Hotel Magnifiquetä suositellaan Night-sirkuksen ja karavaliystäville. Ja mä en ole lukenut kumpaakaan, niin kuvioissa näin jo vähän yhtenäviä syyksiä.
Jani ja Zousa on siskokset, jotka sinnittelee ankeessa satamakaupungissa ilman toivoa paremmasta, kunnes tämmöinen Hotel Magnifique, miten tämä nyt lausutaan, en osaa lausua ranskaa myöskään, kiertävä viihdekeskus saapuu mestoille. Sisaruksilla ei ole rahaa tietenkään yöpyä tässä ihmeellisessä huvituksia pursuilevassa hotellissa, mutta ne saa mahdollisuuden hakea sieltä töitä. No, mutta pian käy sitten ilmi, että työsopimukset ei ole ihan Tessin mukaiset. Ja hotelli, niin vähän niin kuin Hotel California, niin sieltä paikasta ei noin vaan poistutakaan. Ja yhdessä komean ovimiehen kanssa tämä Jani alkaa selvittää hotellin vaarallisia salaisuuksina, aikeanaan vapauttaa siskonsa ja koko tämä hotelli henkilökunta armottoman hotellin valtion ikeestä. Ollaan tämmöisessä 1800-luvun Belle Époque-tunnelmissa, eli kyseisen aikakauden ystäville romantiikkaa ja tämmöistä. Tästä näin. Anteeksi. Sitten mennään taas Aasiaan. Tällä kertaa mennään vuoden 1931 Shanghaihin. Rosalind Lang on tuotu 4 vuotta sitten kuoleman partaalta takaisin elävien kirjoihin, mutta tämä hämmentävä koe on aiheuttanut sen, että Rosalind ei nuku eikä ikäänny ja sen haavat paranee hämmästyttävän nopeasti. Eli käytännössä se on nyt kuolematon ja nykyään se salamurhaa maansa puolesta salanimellä Fortune. Mutta kun tämmöinen murhasarja aiheuttaa levottomuutta ja epäilyksiä japanilaisia kohtaan siellä Shanghaissa, niin se joutuu esiintyä toisen vakoojan vaimona soluttautuakseen vihollisen porukoisiin ja ratkaistakseen nämä murhakeissit. No, tietenkin tämä tyyppi, tämä Orion Hong, jonka vaimoa sen pitää esittää, niin se on aivan raivostuttava playeri, mutta pakkohan sen kanssa on jotenkin diilata tämmöisen paremman hyvän eteen. Kummallakin hahmolla on omat salaisuutensa ja lisää salaisuuksia ja salaliittoja paljastuu tutkinnan edetessä, ja siellähän on kaiken takana tietenkin paljon kauheampia asioita kuin kumpikaan olisi voinut uskoa. Sitten tässä on vielä pari romanttista fantsukirjaa. F.T. Lukensin So This Is Ever After. Tässä kirjassa on ihan mielenkiintoinen alkuasetelma, sillä tämä alkaa siitä, kun se suuri pahuus on jo voitettu. Eli päähenkilö Arek on tyypillisen fantasiakirjan troopin mukaan kohtalon valittu ja urheiden ystävien kanssa se on vapauttanut valtakunnan ilkeän hallitsijatyrannin ikeen alta. Mutta mitäs nyt sitten tehdään? Entisen hallitsijan tyttären pitäisi tässä vaiheessa astua valtaistuimelle, mutta no, se ei olekin kuollut. Joten kohtalon valittuna ja pahan kuninkaan kaatajana tälle Arekille lankee tämä tämmöinen kyseinen tehtävä. Ja pian käy ilmi, että tähän liittyy semmoinen pienoinen catch, eli sen pitää löytää itselleen hallitsijapuoliso ennen kuin se täyttää 18 vuotta. Tai sitten hän haihtuu olemattomiin. No, tällähän nyt voi käydä. Aika on 3 kuukautta, mutta sen puolison pitäisi löytyä nopsaan ja läheltä. Ja no, ketkä olisikaan Arekia lähempänä kuin nämä sen seikkailutoverit, josta yksi jos toinenkin on päätynyt aiheuttaa Arekille sydämen tykytyksiä. Eli luvassa on söpöä sateenkaarevaa romanssia tämmöisessä fantasiavaltakunnassa ja tämmöistä vähän humoristispainotteista. Kuuntelin tämän äänikirjana, oli oikein pätevä. Sitten Alison Saftin Far Wilder Magic. Legendojen myyttinen olento Hala on nähty ja se tarkoittaa, että puolenkuun jahti alkaa. Tämän Halan kaatajalle on luvassa kultaa ja kunniaa ja maagisia salaisuuksia. Eli jos Margaret voittaa jahdin, niin se saattaa vihdoinkin saada äitinsä takaisin kotiin. Matkassa on vaan pieni mutta. Jahtiin täytyy osallistua pareittain, ja vaikka Margaret on kylän parhaita tarkka-ampujia, niin se tarvitsee alkemistin rinnalleen, jollainen tupsahtaa hänen tielle, kun tämmöinen Weston-niminen nuori alkemistioppilas ilmaantuu maisemiin. Toiveenaan päästä sen Margaretin äidin, mestari Weltin, oppiin. Äiti on kuitenkin lähtenyt reissuun jo ajat sitten, ja käytännössä hylännyt tyttärensä yksin sinne kotiin. No, Margaret antaa sen Westonin jäädä kuitenkin sinne taloon, sillä eholla, että se Weston osallistuu siihen jahtiin sen kanssa. Ja kuten kuvitella saattaa, 2 nuorta yhdessä asumassa talossa, niin siinähän alkaa sitten vähän romanttisia kipinöitä lennellä. Mutta sitten niille myös valkenee, että niillä saattaa olla enemmän yhteistä kuin ne, mitä olisi voinut kuvitella. Hyvän kuulosta romanttista, toiminnan täyteistä tarinaa sieltä sitten luvassa. Siis skifiä sai oikein tänä vuonna niin kuin ettiä. Mä oon huomannut tämän YA-skifin määrän lasku jo monena vuonna, ja Suomessakin nyt tuli se kokonaiset 4 kirjaa, ja lapsillekaan ei oikein tullut skifiä. Eli nyt on tämmöinen niin kuin skifin vähyys on niin kuin huomattava, eletään fantasian kulta-aikaa. Tämmöisiä skifivivahteita kyllä niin kuin esiintyy aika paljon niin kuin semmoisissa realistisissa kirjoissa. Esimerkiksi just tämä Casey McQuistonin One Last Stop, joka oli viime vuoden NA-hitti, niin siinä oli semmoista aikamatkustusulottuvuusjuttua ja muitakin tämmöisiä tuli vastaan, missä on vähän tämmöistä kikkailua, mutta en mä niitä skifihyllyyn ehkä laittaisi. Ja sitten tämmöinen genreblendaus yleensäkin on kovasti nousussa, eli kirjat, joista on vähän hankalaa sanoa, että onko nämä nyt kauhua vai fantasiaa, onko nämä nyt jännitystä vai kauhua, onko tämä fantasia, skifi ja romantiikkaa, mitä tämä on, kaikkea menee vähän sekaisin. Ihan tervetullut ilmiö, vaikka se sitten kirjastolaisia harmittaakin, kun ei helposti löydy oikeaa hyllypaikkaa sille kirjalle välttämättä.
Eli tässä on ekana Eric J. Brownin esikoisromaani All That's Left in the World, jossa suurin osa maailman ihmisistä on menehtynyt tappavaan tautiin, ja kirjan päähenkilöt tapaa, kun Andrew raahautuu nälissään ja haavoittuneena Jamien ovelle. Tautihan on tietysti tappanut kaikki näiden poikien rakkaimmat ihmiset, ja tämä uusi maailma on opettanut, että ihmiset on epätoivoisia, kehenkään ei kannata luottaa. No, miksi tuntuu helpolta luottaa toisiinsa? Pojat pakenee etelään etsimään turvaa, ja matkalla käy ilmi, että molemmilla pojilla on salaisuuksia. Jamie huomaa, että se taitaa tuntea jotain muutakin kuin ystävyyttä tätä Andrewtä kohtaan, vaikka Andrewn tarinassa on epäilyttäviä aukkoja ja epäloogisuuksia, ja tämä sitten saattaa kohtua heidän turmioksi tällä vaarallisella matkalla. Eli tämmöinen post-apokalyptinen sateenkaareva romanttinen tarina dystopioiden ystävien ehkä kannattaa tarttua. Sitten tässä on toinenkin tämmöinen queer-henkinen dystopia. Mä yritin etsiä vähän erilaista tarjontaa, mutta oli aika slim pickings, niin näillä mennään. Tämä Andrew Joseph Whitein Hell Followed With Us vaikutti tosi kiinnostavalta. Tässä on kulttihommia, kulttihommat kiinnostaa aina. Transpoika Benji pakenee sen kasvattaneen kultin pauloista. Se oli samanlainen kultti, joka päästi maailmanlopun valloille ja romahdutti ihmispopulaatioon. Oho, hupsistaa. Benji yrittää päästä jonnekin, missä se kultti ei pääse siihen käsiksi, eikä varsinkaan biologiseen aseeseen, jota se kantaa sisällään. No, Benjin pelastaa tämmöisiltä mutatoituneilta maailmanlopun hirviöiltä paikallinen sateenkaarinuorten porukka, jonka johtajasta Nikistä Benji ei saa silmiään irti. No, Nick tietää kyllä, että se Benji kantaa sisällään jotain, mikä voi tuhota ne kaikki, mutta tarjoaa silti turvapaikan sille tämmöisen sekalaisen porukkansa luota. No, pystyykö se Benji kontrolloimaan sitä sisällä asuvaa hirviöä? Onko Nikillä puhtaat jauhot pussissa? No, se selviää, kun luet tämän kirjan. Kuulosti tosi hyvältä. Itsellä on tämä kyllä korkealla lukulistalla. Sitten McLongin Cold Night, Fast the Wolves, aivan ihana nimi. Ja sitten kun kirjassa on mukana susia, niin heräsi mielenkiinto myös sen takia. Tässä yhdistellään fantasiaa, skifiä ja dystopiaa tämmöisellä jäisellä planeetalla, jossa 17-vuotias Sena Korhosen, ei Korhonen, vaan Korhosen, se on vihannut vuosittaista kelkkakilpailua siitä lähti, kun sen molemmat äidit kuoli siinä. Mutta tämä kisan voitto on ainut tapa päästä pois tältä vihamieliseltä planeetalta, mutta se kisa on myös tosi vaarallinen, ja Sena yrittää pysyä siitä kisasta niin kaukana kuin mahdollista, kunnes se joutuu sitten gangstereiden kanssa kahnaukseen, ja päästäkseen tästä ongelmasta eroon, niin se liittoutuu tiedemiesporukan kanssa, joka lupaa maksaa sen pois sieltä planeetalta, jos se onnistuu voittaa tämän eeppisen kelkkasafarin. Ja tällä vaarallisella taipaleella tämän Senan apuna on onneksi sen erikoinen geenimanipuloitu susi Iska, sillä vastassa on jääkoplineita, jättiläiskarhuja, kostonhimoinen jengipomo ja pakopaikat käy vähin. Eli tämmöistä vähän Jack London henkistä skifi-fantasiavivahde erämaa seikkailua. Sitten on Alexia Down the Kindred sijoittuu maailmaan, jossa rauhan ylläpitämiseksi on luotu systeemi, jossa kaikki jalosukuiset ja tämmöiset valtaa pitävät saa syntymässään Kindred-parin, eli tämmöisen ihmisen, jonka kanssa ollaan henkisessä yhteydessä koko elämän. Eli se toiselle voi jutella niin kuin pään sisällä ja vaihtaa ajatuksia sen kanssa, vaikka ei olisi samalla planeetalla, niin näin on luotu semmoinen systeemi, missä se hallitseva porukka joutuu väkisinkin samaistumaan niin kuin köyhiin taviksiin, että se vähentää sitten semmoista elitististä sekoilua ja köyhien kyykyttämistä. No, tavallinen tavismimmi Joy on hallitsijasuvun playeriprinssi Felixin Kindred-pari, ja joutuu sitten vastentahtoisesti mukaan poliittisiin kähmintöihin ja juonitteluihin, kun Felixin perhe murhataan ja murhasta syytetään Felixiä. Joku yrittää sitten tietenkin myös saada Felixin hengiltä, ja tämähän tarkoittaa sitä, että myös se Joy on vaarassa. No, mitä siitä seuraa? Tietenkin yhteinen pakovatka tänne meidän maapallolle miettimään, että miten kaikesta selvitään, ja tokihan siitä seuraa vähän ihastushommia myös, että romanttista skifiä sieltä. Sitten on tämmöinen skifimpi skifi, eli Kate Dillonin Mindwalker, jossa 18-vuotias Sil on jo 10 vuoden ajan tehnyt töitä semmoiselle Syntex-korporaatiolle aivossaan olevan supertietokoneen avulla. Se on semmoinen niin kutsuttu Mindwalker, joka voi ottaa näiden Syntaxin kenttäagenttien mielet valtaansa ja auttaa niitä niille tehtävillä. Ja Sil on tässä kommassa koko puljun paras. No, se kuitenkin tietää, että silloin noin vuosi aikaa jäljellä, kunnes sen päässä oleva tietokone sippaa, mutta se on uhraus, jonka se on valmis tekemään. Mutta yhtenä päivänä keikka menee pieleen ja Silje syytetään tämmöisten tärkeiden tietojen varastamisesta ja sen on pakko paeta henkensä edestä. Pakomatkalla Sil törmää Raideriin, joka on mukana porukassa, joka aikoo tuhota tämän Syntexin ja menee sitten mukaan tähän touhuun kerätäkseen tietoja sille, että pääsisi takaisin duunipaikkansa suosioon. Mutta sitten Silje alkaa koko homma epäilyttää, kun ruma totuus Syntexin touhusta alkaa valjeta. Eli tämmöistä dystopiaa, cyberpunkkia, paljon kaikkea jännää skifiteknologiaa, vauhtia, vaarallisia tilanteita siellä on sitten luvassa. Kauhustakaan ei ollut mitään ylitarjontaa. Nostin tämmöiset 5 tähän esittelyyn. Täällä kauhupuolella, kuten myös no yleensäkin amerikkalaisessa YA:ssa, yllää naiskirjailijat ja naispäähahmot. No, kyllä nyt olen huomannut, että Suomessakin enimmäkseen naiset kirjoittaa naisista naisille, mutta
olisi kyllä kiva, jos olisi enemmän poikia ja poikapäähenkilöitä kirjoissa ja vaikka mieskirjailijoitakin. Mutta ekana Ryan Le Salan The Honeys. Mars on aina elänyt sen kaksoissisaren varjossa, mutta kaikki muuttuu, kun Caroline kuolee traagisissa olosuhteissa. Mars on viime vuosien aikana etääntynyt sen siskosta, luultavasti johtuen siitä, että sen genren fluidiuten takia se on pidetty etäällä korkea-arvoisista suvun perinteistä, kuten tämmöisestä rikkaiden teinien kesäleiristä, jonne sen sisko joka kesä osallistui. Mutta nyt se haluaa lähteä sit sinne leirille siskon sijasta, sillä se haluaa oppia siskosta kaiken mahdollisen niin sen siskon ystävien kautta. No, leirin maalaisidylli ei kuitenkaan ole sitä, mitä se Mars on oottanut, vaan siellä on leirillä jäykät sukupuoliroolit ja toksinen kilpailu ja nokittelu valloillaan. Ja kun Mars tapaa nämä Carolinen ystävät, jotka tunnetaan nimellä The Honeys, tämä Mars alkaa olla ihan varma, että näillä tytöillä oli jotain tekemistä sen siskon kuoleman kanssa. Tämä kuulosti vähän semmoiselta Midsommar meets Heathers, eli folk-kauhua, teinidraamaa, kiinnostaa ihan hirveästi itseä, lukulistalla on. Sitten viime vuonna esittelin Tiffany D. Jacksonin White Smokin ja tänä vuonna mulla on The Weight of Blood. Siinä käsiteltiin rasismia ja syrjintää ja tässäkin mennään samoissa teemoissa, mutta tämä on silleen yllättävä retelling eli uudelleen kerronta, sillä tässä ei versioida uusiksi mitään vanhoja satuja tai tämmöisiä, vaan tässä laitetaan uusiksi Kingin klassikko Carrie, kuten tuosta kannestakin voi vähän päätellä. Siis hauska tämmöinen idea, että versioidaan tuoreempia tarinoita, eikä niitä vanhoja satuja aina. Siis toki Carrie on kohta 50 vuotta vanha kirja, ettei se nyt silleen mikään nykynuorten niin kuin suosikki välttämättä ole. Että varmaan konseptin tuntevat ja näin, mutta ihan todella mielenkiintoinen idea. No, tämän Weight of Bloodin päähenkilöitä Maddieitä, ei siis Carrie, vaan Maddieitä, on kiusattu aina, mutta se homma ottaa ihan uudet kierrokset, kun sen tarkoin varjeltu salaisuus paljastuu. Maddie nimittäin on biracial, eli puoliksi valkoinen, puoliksi musta, mutta se on koko elämänsä ajan sanonut olemansa valkoinen miellyttääkseen fanaattista isäänsä, ja se on aina mennyt niin kuin valkoisena läpi. No, viraaliksi lähtevä kiusaamisvideo paljastaa tämän Maddien perähikiäisen pikkukaupungin lukion rasistisen karvan, ja korjatakseen maineensa oppilaskunta sitten päättää järjestää lukionsa ensimmäiset integroidut tanssiaiset, jonne koulun komain poika Maddieitä sitten pyytää, mutta kuten kaikki varmaan arvaavat ja kaikki, kelle alkuperäisteos on tuttu, niin tietää, että tiedossa on karmiva ilta, joka päättyy tuhoon ja kuolemaan. Kuuntelin tämän äänikirjana aivan sairaan hyvä, toivottavasti tämä suomennetaan. Pahoittelen anglismien määrää, muuten mä en oikein tiedä, mikä on suomeksi biracial tai gender fluid, niin mä nyt menen sitten näillä, enkä rupea keksimään omia käännöksiä. Sitten Dana Meleen Summer's Edge, ei taas, mulla on taas nämä diat väärinpäin. Eli Vincent Tiradon Burn Down, Rise Up. Tämä on hauska tämä jenkkien tapa markkinoida näitä kirjoja näillä hittileffoilla. Tämän Vincent Tiradon Burn Down, Rise Up -teoksen kuvailutermi on Strange and Things meets Get Out. Ja tässähän tapahtuu seuraavaa. Vuoden ajan Bronxin alueelta on kadonnut ihmisiä mystisesti ja 16-vuotias Raquel on pannut merkille, että nämä poliisia ei katoamiset paljon kiinnosta, paitsi jos se kadonnut on valkoihoinen. Tämä Raquel koittaa olla myös vaan ajattelematta koko asiaa, paitsi sitten se ei enää onnistu, kun sen ihastuksen Charlizin serkku katoo samaan aikaan, kun sen oma äiti sairastuu mystiseen sairauteen, joka tuntuu liittyvän näihin katoamisiin. Raquel ja Charlize ryhtyy tutkimaan asiaa ja sitten nämä käy ilmi, että nämä kaikki kummat asiat liittyy kammottavaan Echo Game-nimiseen urbaanilegendaan, tämmöiseen peliin, jonka huhutaan vangitsevan ihmisiä maanalaiseen maailmaan. Ja pelin säännöt pohjautuu erittäin synkkään aikaan täällä New Yorkin Bronxin menneisyydessä. Tämänkin minä kuuntelin äänikirjana. Tämä ei ollut hirveän pelottava, oikein menevä semmoinen vauhdikas, vähän kasarivibainen. Itse ehkä vertaisin tätä enemmän Candymaniin kuin Get Outtiin. Just tämmöisiä yhteiskunnallisesti kantaa ottavia kauhuja pitää miettiä, mutta ehkä sillä Get Outilla on helpompi myydä kirjoja nuorille. Sitten tämä Daameleen Summer's Edge. Siinä on käynyt ikäviä. Tiivi ystäväporukka yksi jäsen on kuollut edellisenä kesänä mökillä ja mökkikin paloi siinä rytäkässä maan tasalle. Nyt kuitenkin tilukset on korjattu ja neljä ystävystä kokoontuu sinne mökille jälleen tämän Emilin kuoleman vuosipäivänä. Mutta Chelseaitä alkaa saman tien piinata aavemaiset näyt, kun sitten taas menneisyyden kipupisteet saa pojat Ryanin ja Chasen kinastelemaan tauotta ja sitten tämä käy täydellistä emäntää leikkivän Kennedyn hermoilleen. Tarinan vähemmän yllättävä paljastus on myöskin se, että Emilin kuolema ei ehkä ollutkaan onnettomuus, mutta oliko kaiken takana yksi näistä nuorista vai joku muu, joka hautoo kostoa. Mielenkiintoisen kuulunen kirja yhdistelee tämmöistä I Know What You Did Last Summer-tyyppisiä kauhuleffatrooppeja, Haunting of Hill Housen kummittelujuttuja. Ilmeisesti onnistuu vetämään maton lukijan alta useamminkin kuin kerran, vaikka kuulostaakin vähän tämmöiseltä kliseiseltä. Ja sitten Claire Legrandin Ekstasia. Siellä ollaan uskonnollisen kauhun parissa.
tulevaisuuteen sijoittuvassa maailmassa. Amity on odottanut koko ikänsä, että Jumala valitsisi hänet pyhimyksekseen, että se voisi suojella sen kylää. Sille onkin tarvetta, sillä kylän miehiä vaivaa tämmöinen ikävä juttu kuin mystiset kuolemantapaukset. Tämän Jumalan siunatuksi tuleminen tosin tarkoittaa sitä, että sun rooli on toimia näiden kylälaisten väkivallan kohteena omituisessa puhdistautumisrituaalissa, eli aika ikäviä juttuja pitää sietää. No, mitäpä ei Jumalan ja yhteisön eteen tekisi, sehän on naisen rooli. No, nämä väkivaltauhraukset ei sitten tyydytä kuitenkaan Jumalaa, vaan miehiä kuolee edelleen, joten Amity päättää tehdä diilin noitien kanssa ja opetella sitten tämmöistä kiellettyä taikuutta pelastaakseen kylänsä. Vahvoja village-viboja sain tästä höystettynä aina niin mukavilla naisvihalla, aivopesulla, kulttitouhulla ja dystopialla. Eli semmoista oli siellä sitten jännityskirjojen pariin. Jännityspuolella oli ihan hyvin tarjontaa. Mä jätin tästä uudet Karen McManu sitten pois, koska ne todennäköisesti suomennetaan. Eli ensi vuonna kuullaan varmaan niistä sitten. Courtney Summers, I'm the Girl, sehän on kaikille tuttu tämä Courtney Summers muutaman vuoden takaisesta karusta YA-jänneristä Sadie. Joten voisi toivoa, että tätäkin suomennettaisiin, mutta eipä Summersin seuraavaa kirjaa ole suomennettu, että katsotaan, tulisikohan joskus. No, anyway, tämä uusi kirja, I'm the Girl, kertoo 16-vuotiaasta Georgista, joka ikäväkseen löytää 13-vuotiaan Ashlyn ruumiin. Ja klassisen YA-trilleri-tyyliin se sitten liittoutuu Ashlyn isosiskon Noran kanssa ratkaistakseen tämän murhan ja löytääkseen tappajan ennen kuin se iskee uudelleen. Ja tämän tapauksen tutkiminen vie ne niiden kotikaupungin etuoikeutettuihin eliittipiireihin, jossa touhu on erittäin arveluttavaa, rahalla voi ostaa puhtaan omatunnon ja ei ole hirveän turvallinen ympäristö nuorille mimmeille, jotka janoo rakkautta ja hyväksyntää. Tässä on aika paljon ilmeisesti trigger warningeja tässä kirjassa, groomingia, väkivaltaa. No, Seidin lukeneille sitä ei tule yllätyksenä, mutta muille ehkä semmoinen varoitus, että Summersin kirjat on aika brutaaleja, sydäntä särkeviä ja täynnä elämänkaruja käpyjä. Eli itse rakastin kyllä Seidiä, että kyllä haluan lukea tämänkin ja toivottavasti tulee suomeksi tämä. Sitten vähän tuonne keveempi, How to Survive Your Murder. Tässä leikitään teini slasher-leffojen kliseillä ja troopeilla. Mä en ole mikään hirveän suuri Scream-fani, mutta kyllä kiinnosti tämä asetelma minua. Eli kuolleella nuorella naisella lähdetään klassisesti liikenteeseen. Tämä päähenkilö Alice on siskonsa Clairen murhaoikeudenkäynnin ainoa todistaja, mutta ensimmäisen oikeudenkäyntipäivän aamuna se törmää oikeustalon vessassa täysin Sidney Prescottin, eli juurikin sen Scream-leffojen päähenkilön näköiseen naiseen. Ja tämä törmäys on siinä mielessä kirjaimellinen, että Sidney vetää Aliceilta tajun kankaalle, ja kun Alice herää, niin se onkin Halloween aamu vuotta aiemmin ja sama päivä kuin milloin Claire kuoli. Ja nyt sillä Aliceillä on keskiyöhön asti aikaa pelastaa sen sisko ja löytää tappaja ennen kuin uhreja tulee lisää. Kuulostaa tosi kivalta setiltä, tämmöinen tietyllä tyylisten kauhuleffojen faneille varmasti toimii. Että tässä ilmeisesti viitataan aika moniin tämmöisiin teinikauhuleffoihin. Sitten kolmas kirja, jossa päähenkilö löytää ruumiin alussa. Lähtee aina vähän tällä samalla kaulla. Samira Ahmedin Hollow Fires. Tosin tämä on paljon vakavampi kuin tuo äskeinen. Päähenkilö Safia on intialaislähtöinen muslimityttö ja koululehden toimittaja, joka on tottunut saamaan osansa ennakkoluuloista ja rasismista. Ja se alkaa kirjoittaa juttua tästä löytämästään kuolleesta pojasta. Se oli 14-vuotias irakipakolaisten poika Javad Ali, joka rakensi itselleen cosplay-asun kulman rakettirepun. Ja sitä joku opettaja luuli pommiksi. Ja tämän takia Javad pidätettiin, nimettiin koulutovereiden taholta pommipojaksi, leimattiin terroristiksi ja lopulta tapettiin. Ja Safia aikoo nyt kertoa totuuden tästä nuoresta pojasta, jonka elämä päättyi pelon, vihan ja ennakkoluulien takia. Ja vaatii sille Javadille ja sen perheelle oikeutta, huolimatta siitä, että toimittajan homma olisi vähän niin kuin pysyä puolueettomana. Eli tässä olisi taas tätä Jenkeissä kovasti varsinkin YA-kirjossa pinnalla olevia yhteiskunnallisia teemoja, mutta PLM:n sijaan tässä on sitten islamofobiaa käsitellään. Sitten vähän kevyempi story taas. Kate Williamsin Never Coming Home, jossa Amerikan kuumimmat teini-influencerit saa kutsun eksklusiiviselle paratiisisaarelle, mutta siellä sitten alkaa tietenkin tapahtua mystisiä kuolemia. Tämä saari nimeltään Unknown Island lanseerataan hirveällä pöhinällä. Se on paikka, missä nuoret lahjakkaat mielet voivat kohdata ja jakaa ideoita. Saarelle pääsee vaan kutsumalla, eikä sinne tule kutsua ketään yli 21-vuotiasta. Ja nyt koko maailma kattelee somen välityksellä, kun ensimmäiset 10 nuorta astelee sinne saarelle verkostoitumaan ja visioimaan. Mukana on tietenkin kauneusbloggaajaa, pelaajaa, ympäristöaktivistia, nuorta poliitikkoa, rikkaan perheen tytärtä, urheilijaa, nuorukaista ja näin poispäin, mutta asiat kääntyy kammottaviksi, kun nuorison salaisuudet alkaa paljastua ja ne salaisuudet on kuolettavia. Selviääkö kukaan elossa sieltä saarelta pois? No, se jää nähtäväksi. Sitten viimeisessä kirjassa pelataan kuolettavia pelejä, Diana Urbanin These Deadly Games. Kristallin kaikki huomio on viime aikana keskittynyt peliturnauksen voittamiseen yhdessä sen e-sports-joukkueen kanssa.
Tämä onkin semmoinen viimeinen asia, mistä sen pikkusisko sitten sille motkottaa ennen kuin lähtee yhtenä aamuna normaalisti kouluun ja tulee siepatuksi. Pian Kristall saa kiristysviestin ja videon oudossa appissa, jossa sitä käsketään pelaamaan kiristäjän antamien ohjeiden mukaan tai sisko kuolee. Poliisille tai vanhemmille kertominen johtaa samoihin seurauksiin, joten Kristallin ei auta kuin myöntyä vaatimuksia alkaa toteuttaa sieppaajan antamia tehtäviä. Tehtäviä, joiden tarkoitus on selkeästi satuttaa tai jopa tappaa sen ystäviä. Eli Kristallin täytyy outsmartata tämä kiristäjä samalla, kun se yrittää pelata siskolle aikaa ja pelastaa sen ystävät. Mä en tiedä, onko tässä tuotu mitään uutta tähän todella yleiseen YA-jännäritrooppiin, missä joku haluaa kostaa teinihahmolle jotain sen menneisyyden kamaluuksia, mutta kuulosti ihan hyvältä ja oli saanut hyviä arvioita, että ei sitä nyt aina tarvitse keksiä pyörää uusiksi. Sitten romantiikan puolelle mennään. Sateenkaariteemaiset rakkaustarinathan täällä yllää kovasti, tarjontaa on tosi paljon. Mennäs olla vähän vaikeaa oikein löytää välillä ihan perus heteroromanssikirjoja, kun tuntuu, että nämä suosituimmat on täällä Goodreadsissa, varsinkin sinne sateenkaarmaan suuntaan. Ja sehän on oikein hyvä, että vaaka on kiepsahtanut näin päin. Et kyllähän tämä kertoo siitä, että niin kun sateenkaariromansseja lukee ns. Kaikki, eikä vaan niin kun ne, jotka kuuluu itse johonkin vähemmistöön. Et kun nuorisolle on tärkeää löytää mediasta ja viihteestä samaistuttavia hahmoja ja oman näköistä representaatioa, niin se on ihan hyvä, että sitä on ihan reilusti sitä varianssia. Ja onhan näitä sateenkaarvia hahmoja siellä spekulatiivisen fiktion puolella myös paljon, mutta tässä on nyt näitä contemporary-settejä. Ekana tämmöinen söpöksi mainostettu She Gets the Girl, jossa kaksi ihan erilaista mimmiä yrittää auttaa toisiaan romanssikuvioissa. Itse varmaan flirttaileva Alex tietää kyllä, miten tyttöjä isketään, mutta oikein vakava parisuhde onkin sitten vaikeampi homma. Molly puolestaan on ujo ja awkward, täysin rakastunut cooliin Coraan, vaikka se ei ole sille uskaltanut ikinä mitään sanoa. No, Alexin ja Mollin tiet kohtaa ja ne tekee diilin. Todistaakseen Excelleen, että ei ole vaan semmoinen itserakas ja itsekäs huisthapeli. Tämä Alex haluaa auttaa sitä Mollia sen Coraan kanssa. Ja vaikkei tämä Alex olekaan sellainen tyyppi, johon Molly normaalisti luottaisi, niin ei se voi kieltää sitä, että kyllä se Alex naisten suhteen tietää, mitä se tekee, toisin kuin hän. Mutta kukaan loppujen lopuksi lankeakaan kehen, sen saa tietää, kun luet tämän kirjan. Sitten Casey McQuistonin I Kissed Shara Wheeler. Casey McQuistonhan mainittiin jo tänään kerran aikaisemmin, se kuninkaan, mitä se nyt oli? Jotain valkoista ja kuninkaan sinistä. Anyway, siitä se on tunnettu näistä NA-kirjoista. Tämä on sen ensimmäinen YA-kirja. I Kissed Shara Wheeler kertoo Chloista, jonka tavoite on valmistua lukionsa priimuksena. Ja ainut tyyppi, jonka voi sen tässä haastaa, on rehtorin täydellinen tytär Shara. Mutta kuukautta ennen valmistujaisia tämä Shara suutelee Chloita ja katoo. Eipä aikaakaan, kun ilmettää, Shara on suudellut myös muita ihmisiä. No, tietenkin sen omaa poikaystävää Smithia, mutta myös siihen ihastunutta naapurin poikaa Roita. Ja Shara on jättänyt jälkeensä heille kolmelle osoitettuja kryptisiä viestejä, joten ne joutuu vastentahtoisesti lyöttäytyy yhteen löytääkseen tämän Sharan ja selvittääkseen tämän romanttisen katoamis- ja suutelemismysteerin. Mulla jäi tämä kesken, yritin lukea tätä, mutta mulla vaan se tökki. Mä tykkäsin tosiaan siitä Red, White and Royal Bluesta ja näin, mutta ei nämä ole ehkä mun juttu, nämä tämän Casey McQuistonin kirjat, mutta on hirveän suosittuja, että muut kyllä tykkää, että voin kyllä sateenkaarvia romanssikirjoja haluaville suositella ihan lämpimästi näitä. Sitten mennään taas Jäkiksen jännittämään maailmaan. A.L. Graziadein Icebreaker. Päähenkilö Miki on kuuluisesta jääkiekkosuvusta. Sekä se, että sen isä että isoisä on, sen isä ja isoisä on NHL-legendoja, joten se on yksi isojen liikojen potentiaalisimmasta nuorista pelaajista. Tosin tässä asiassa sen haastaa raivostuttava ja myös raivostuttavan kuuma joukkuetovari Jason, ja kukaan ei varmaan yllätä, kun kerron, että näiden kilpakumppanien välille alkaa sitten kehittyä jotain muutakin, ja sitten mikin pitää päättää, että mitä se elämältään ja urheilulaltaan oikeasti haluaa, ja mitä se on valmis uhraa sen eteen. Eli tämmöinen perinteinen enemies to lovers -trooppi, mutta sijoitettuna jääkiekkomaailmaan. No, maailmaan, joka ei tunnetusti ole mitenkään sukupuolivähemmistömyönteinen, niin kuin tuossa aiemmin kävi noista tietokirjoista ilmi. Sitten Raquel Marine, Ophelia After All. Siinä seurataan Ophelia, joka rakastaa sen ystäviä, ruusujen hoitoa ja poikia. Ihan liian monia poikia. Sen perhe ja kaverit piruilee sille lakkaamatta ihastuksien virrasta, mutta Ophelia nyt on semmoinen romantikko, no minkä sille voi, että pitää vähän ihastua aina joka toinen päivä. Mutta kun se jossain vaiheessa huomaa ajattelemansa enemmän semmoista söpöä ja hiljaista Taliaa kuin poikaa, jonka kanssa sen piti mennä päättäjästansseihin, niin taitaakin olla itse tutkiskelun paikka. Aikooko se Ophelia tarrautua siihen kuvaan, mikä hänellä on ollut tähän asti itsestään, vai laittaako se koko pakan sekaisin? No, sen voitte lukea itse tästä kirjasta. Mulla on tämä äänikirjana tällä hetkellä kesken.
oikein söpö, erilaisia seksuaalisia suuntautumisia ja muita tämmöisiä nuorisoa askarruttavia asioita käsittelevä romaani. Paljon semmoista ystäväporukan keskinäistä sanailua, hyvää dialogia, kaveriporukan ihmissuhdekiemuroita, oikein jees. Tämä on nyt vähän tämmöinen tyttörakkauspainotteinen lista ehkä, mutta tämä kuulosti niin hyvältä tämä kirja, että mieluummin nostin tämän tähän listalle, kun taas yhden kaksi poikaa ei pidä toisistaan, mutta rakastuvat Juonisen kirjan, niitä löytyi tosi paljon. Tämä on saanut Goodreadsissa tosi hyvät arvosanat, eli Sonora Reissin Lesbiana's Guide to Catholic School, jossa 16-vuotias Jamilee aloittaa uudessa koulussa ja aikoo pysytellä lukion ajan kaapissa, sillä edellisessä koulussa sen lesbous aiheutti ihan liikaa ongelmia. Mutta on hirveän vaikea teeskennellä heteroa, kun uuden koulun ainut avoimesti queer-tyttö on ärsyttävän täydellinen ja älykäs ja lahjakas ja söpö, erittäin söpö. Mutta menneisyyden virheitä ei parane toistaa, koska Jami haluaa olla aiheuttamatta äidilleen huolta, joten ei ota kuin alkaa miettimään, että what would a straight girl do? Sitten vähän heteroromansseja. Ebonilla Dellen Love Radio, siinä romanttinen DJ tapaa päämäärätietoisen kirjoittajan ja kipinät sinkoilee. Prince on vasta 17-vuotias, mutta sillä on silti oma osio Detroitin suurimmassa hip-hop-radio-ohjelmassa, jossa se antaa parisuhden neuvoja. Ja Danny puolestaan haaveilee kirjoittajaurasta, mutta ei saa college-eseetään kirjoitettua, koska se ei ole diilannut erään asiankaan, joka tapahtui bileissä pari kuukautta sitten. Eli Danny tarvii romanssiekspertin apua, mutta itsehän se ei kaipaa tietenkään mitään romanssia, vaikka päätyykin sitten antamaan hänen ihastuneelle prinssille kolmien treffien verran aikaa viedä siltä jalat alta. Ja rakkausekspertti prins ottaa tietenkin haasteen vastaan. No, mitenkään, lue itse. Emma Lordin When You Get the Chanceissa Millie haaveilee Broadway-tähden urasta, mutta ylihuolehtiva yksinhuoltaja iskä vähän haraa vastaan eikä haluaisi päästää sitä tytärtä maailmalle. Ihastushommia tarjoilee draamakerhon suurin kilpailija Oliver, mutta joskus Millin on vaikea hallita näitä tunnekuohuja ja tarvitsisi siihen tukea. Ja kukapas sitä muu voisi paremmin antaa kuin äiti, jota se lähtee etsimään löydettyään isänsä koneelta vahingossa vanhan Live Journal-sivun vuodelta 2003. Oi, että minäkin kirjoitin Live Journalin vuonna 2003. Potentiaalisia äitiehdokkaita on 3 ja mukana on myös yksi mahdollinen sisarpuoli ehdokaskin. Tämähän on hirmuisen jännä. Mites sitten sovitetaan yhteen vanha ja uusi elämä? Vai löytyykö se oikea onnellisuus sieltä, mistä lähettiinkin? No, se selviää tällä jälleen kerran lukemalla. Emma Lordhan on ansioitunut YA-romanssien kirjoittaja, eli varma valinta kyllä romanssien nälkäisille. Sitten olisi K-pop-romantiikan ystäville Cat Joan Once Upon a K-Prom. Päähenkilö Elena on aina kokenut olevansa kuulimpien ja suosituimpien sisartensa varjossa, ja sitä ei todellakaan kiinnosta mitkään koulun tanssiaiset. Kunnes maisemiin saapuu hänen lapsuuden ystävänsä Robi, joka on nykyään kansainvälinen K-pop-supertähti, ja pyytää sitä prom-tanssiaisiin deitiksi, niin kuin hän 7 vuotta sitten sopii. Mutta jos Elena suostuu, se tarkoittaa sitä, että sen pitää kestää ne Robin fanilaumat, ja paparatsit, ja nettivihaajat, ja ihan kaikki. Ja onko se Robikaan enää se sama höpsösöpö poika, johon se lapsena ihastuu. Eli ihkua K-pop-menoa luvassa, voisin veikata, että musagenren faneille uppoo tämä, ja varmaan ihan kyllä muillekin. Sitten Samantha Markkumin This May End Badly, saman kadun varrella vastakkain sijaitsevat Westonin tyttökoulu ja Winfieldin poikien akatemia on aina kilpailu keskenään kaikenlaisessa jekuttamisessa ja jäynien teossa. Pränkkäämistä kyse nykyään on Saara Aallon mukaan. Ja tämä päähenkilö Doe alkoi aikaa ystäviensä kanssa näyttää tänä vuonna jätkille niin sanotusti närhen munat. Menoa kuitenkin järkyttää uutinen siitä, että koulut aiotaan ensi vuonna yhdistää. Ja tämä ei näitä mimmejä ja varsinkaan Douta miellytä, joten Doe lähtee monista YA-kirjoista tuttuun tämmöiseen feikkideittailujuoneen erään Winfieldin jävän kanssa osoittaakseen, että poikia ei kannata tähän heidän ihanaan tyttöparatiisiin tuoda. No, jäyniä ja valheiden määrä alkaa kuitenkin jossain vaiheessa eskaloitumaan, kuten tietenkin myös tunteet tätä feikkipoikaystävää kohtaan. Mutta kun paljastuu, että yksi koulun opettaja on käyttäytynyt epäsopivasti jotain Westonin tyttöoppilaita kohtaan, niin onkin sitten aika miettiä, että kumpi on tärkein pääoikeuden tapahtuminen vai jekkusodan voittaminen. Sitten Alexin Farrell Folmuthin My Chemical Romance. Siinä seurataan Beliä, jota ei ihan kauheasti kiinnosta koulunkäynti eikä varsinkaan collegein hakeminen. Mutta kun se eräänä päivänä vahingossa osoittaa jonkunlaista teknistä lahjakkuutta, niin se värvätään puoliväkisin koulun robotiikkakerhoon mukaan. No, kerholaiset ei toivota Beliä tervetulleeksi, ja sillä myös menee sukset ristiin tämän kerhon puheenjohtajan Mateon kanssa. Mutta pikkuhiljaa Bel alkaa huomata, että hän on kiinnostunut ehkä sekä Mateosta että urasta STEM-alalla, vaikka tämä jälkimmäinen onkin vahvasti poikien juttu. No, minkälaisia haasteita Bel kohtaa, ja miten robotin rakennuskilpailussa käy? No, sen saa tietää vaan lukemalla. Eli tämä on tämmöisten romantiikkajuttujen ohella rohkaisu nuorille naisille
niin kuin hakeutua luonnontieteisteknisille aloille ja haistattaa pitkät kaikille, jotka on sitä mieltä, että tytöt ei semmoisissa hommissa pärjää. Ihan mielenkiintoinen tämmöinen lisäaspekti tässä kirjassa. Sitten viimeinen dia. Oi, mullahan on ruhtinaallisesti aikaa. Ei, että nyt mä vaan oikein henkästä. Voin puhua silleen normaali ihmisten tahilla. Mä en tiedä, alkaako tämä buumi näkyä jossain vaiheessa Suomessa. On se nyt vähän näkynyt nyt sentään siinä Rina Rouhiaisen uudessa kirjassa, joka sijoittui niin kuin vähän historiaan. Mutta historiahenkisiä nuorten kirjoja, historiaa käsitteleviä nuorten kirjoja on ilmestynyt tosi paljon. Näitä joutuu oikein silleen karsimaan, että mitä mä jätän pois. Tosin uusin näistähän menee niinkin kauas kuin Ysärille, että sehän tosin on ihan nykynuorten mielestä jo ihan keskiaika. Mutta ihan silleen kiva ylläri, että näitä historiajuttuja on alkanut tulemaan, että onhan nyt siellä sitten sitä Jack the Ripperiasta alkattu ennenkin ja seilattu merirosvon vesillä alussa meitä heiluen, mutta jotenkin näitä nyt oli sille jotenkin enemmän. No, eka tässä Sabaa Tahirin All My Rage, se on tunnettu YA-fantasiakirjoittaja, mutta sitten All My Rageissa ollaan sekä nykypäivän Kaliforniassa että menneisyyden Pakistanissa. Tässä seurataan nuorta pariskuntaa, Misbahia ja Toufikkia, en tiedä miten nuo nimet lausutaan, jotka muuttaa Yhdysvaltoihin tuhonsa maanjäristyksen seurauksena ja yrittää sopeutua uuteen yhteiskuntaan. Ja sitten tässä seurataan myös heidän poikaa Salia, jonka paras ystävä Noor on myös tullut maanjäristyspakolaisena jenkkeihin lapsena ja he on siitä lähin ollut toistensa tukena. Näiden päähenkilöiden tarinat lomittuu toisinsa tämmöisessä tunteikkaassa tarinassa, jossa teemoja on esimerkiksi just maahanmuutto, anteeksi anto, ulkopuolisuus, islamofobia, mutta joka on tämän kirjailijansa mukaan rakkauskirjan musiikille ja Pakistanille, josta tämä kirjailijan suku on lähtöisin. Sitten näitä tämmöisiä sateenkaarihistoriaa käsitteleviä YA-kirjoja oli oikein useampikin, mun piti oikein valita sieltä yksi. Tucker Shawn, When You Call My Name, mulla on soinut Madonna päässä koko viikon tämän kirjan takia, on tämän vuoden toinen kirja, minkä löysin, mikä sijoittuu Ysärille AIDS-epidemian huippuaikoihin. Eli se on vuosi 90 ja 17-vuotias Adam rakastuu ekaa kertaa elämässään. Ja kaikki on just niin ihanaa kuin elokuvissa, kunnes poikaystävä Callum katoo. Ben taas on painunut New Yorkiin sen jälkeen, kun sen homous on paljastunut sen äidille ja nyt se saa vihdoin elää avoimesti seksuaalisuutensa kanssa. Tai niinhän siitä ensin tuntuu, mutta sitten sille Benille paljastuu, että jopa suurkaupunki voi olla erittäin ahdasmielinen. No, kun Adam vihdoin löytää sitten Callumin, niin käy ilmi, että Callum on pahasti sairas. Adam ja Ben kohtaa sattumalta Callumin sairaalan lähellä ja tästä alkaa sitten heidän ystävyys ja tulevaisuus. Tämä kirja on tribuutti 90-luvun New Yorkille ja sen ajan queer-menolle. Ja tarina ilmeisesti koskettaa sekä nykyisiä nuoria että niitä, jotka eli sen ajan ja selvisi siitä hengissä. Sitten mennään vähän kauemmas historiassa, 1800-luvun alun Skotlantiin. Donna Schwartzin Anatomy a Love Story kertoo nuoresta Hazelistä, joka haluaa tulla kirurgiksi, mutta tuohon aikaan se nyt ei ollut naiselle ihan helppoa. Se on tekeytynyt pojaksi päästäkseen mukaan kuuluisan kirurgin luennolle, mutta jää sitten kiinni ja tulee potkituksi pihalle sieltä. No, tämä kirurgi kuitenkin tekee Hazelin kanssa diilin. Jos Hazel läpäisee anatomian kokeen omin neuvoin, niin se saa yliopistolta poikkeusluvan opiskella siellä. Mutta ihmisen anatomian opiskeluun vaaditaan valitettavasti enemmän kuin pelkkiä kirjoja, kun siihen tarvitaan ihan oikeita ruumiita tutkittaviksi. Ja kas kun sattukaan, kun Hazel on yliopiston ulkopuolella törmännyt nuoreen miehen, joka kaivaa ammatikseen ruumiita haudasta. No, tällä Jackillä on sitten omat ongelmansa, kuten se, että sen ystäviä on kadonnut selittämättömästi, ja Hazel sotkeutuu sitten mukaan tähän mysteeriin, jossa kaupungin salaisuudet on haudattu syvemmälle kuin ruumiit. Oh, olipa hieno lause, olen ylpeä siitä. Sitten tämä liettulais-amerikkalainen rutasepetys, ei mitään haju, miten täällä osataan tämä nimi, se on meillekin tuttu Harmaata valoa nuorten kirjasta, mutta sen jälkeisiä teoksia ei ole valitettavasti suomennettu. Sen uusi teos I Must Betray You sijoittuu Ceausescun aikaiseen kommunistiseen romaaniaan vuonna 1989, jossa 17-vuotias Christian haaveilee kirjailijan urasta, mutta no, Duranin hallitsemassa diktatuurissa se ei ole kovin realistinen unelma. Ja pian se joutuu salaisen poliisin kiristämäksi. Ne haluaa, että se Christian ryhtyy niille informantiksi. Ja Christian on siinä silleen, että jaha, suostunko mä tähän pyyntöön, jolloin mä petään kaiken, mitä mä rakastan, vai voisinko mä käyttää tätä uutta asemaa tämän hirmuhallitsijan syrjäyttämiseen. No, Christian laittaa kaiken peliin, kun se leikkii kaksoisagenttia, ja on innokas taistelemaan vallankumouksen mukana, kun oikea aika koittaa. Mutta no, mikä sitten onkaan loppujen lopuksi vapauden hinta. Tämä kirjailija kirjoittaa tosi mielenkiintoisista historiallisista aiheista. Mä katsoin, että sillä on muitakin tämmöisiä historiallisia kirjoja, ja tämä ei mene ehkä sinne helpoimpaan päätyyn ja sinne ilmiselvimpään päätyyn näillä kirjoillaan ja aiheillaan. Toivottavasti tämä suomennettaisiin. Tämä on saanut tosi paljon kehuja ja hyvät arvostelut, ja minua ei yleensä kiinnosta historialliset kirjat kauheasti, mutta kyllä minullakin heräsi mielenkiinto. Sitten vielä viimeinen teos, Adiba Jaigirdarin.
A Million to One, se oli jäänyt pois sieltä listalta muuten. Tässä tutustutaan neljän nuoren naisen porukkaan. Tässä on varas, taiteilija, akrobaatti ja näyttelijä, jolla ei päällisin puolin vaikuta olevan mitään yhteistä, mutta ne haluaa yhdistää niiden voimat varastaakseen arvokkaan jalokivillä kuorotetun kirjan, joka voisi ratkaista kaikki niiden ongelmat, mutta tietenkin keskinäiset draamat, romanttiset kiinnostukset ja vanhat kaunat heittää kapuloita rattaisiin, kuten myös semmoinen pieni fakta, että tämä kirja ja nämä mimmit seilaa semmoisella kuuluisalla aluksella kuin MS Titanic. Eli jännittäviä tilanteita ja tyttöromantiikkaa luvassa samalla, kun lukija sitten saa jännittää sitä pian edessä hämättävää asiaa, joka se tietää, mutta laivan matkustajat ei, eli siis sitä jäävuorta. Ja se oli siinä. Minä kiitän ja kuittaan. Ja saapi laittaa sähköpostia, jos joku asia jäi askarruttamaan sitten taukoa ja sitten nuorten ja lasten sarjakuvia seuraavaksi.